olemme saapuneet paikkaan nimeltä Pokka. Kuppeihin on laitettu hiukkasen kahvia ja matka jatkuu. Ja niin kuin nähtiin, niin päällyste päättyy, eli Pokan jälkeen on sitten vaan pelkkää soratietä. Saa näkee, miltä auto näyttää illalla. Toivotaan, ettei saada vettä tässä matkalla. Tätä se mun uneni tiesi. No, vaihtelu virkistää. Juodaan tuossa kahvia ajellessa ja nautitaan maisemista. Näitähän riittää. Tämähän muuttui ei-asfalttitie ihan asfalttitien kaltaiseksi. Tää menee kuin asfalttitiellä tällä hetkellä. No niin, ja siellä on sitten oikein kunnon hieno. Katsokaa, kun on komeet sarvet kaverilla. Meinaako hän olla koko... Oho, nythän vasta huomas meidät. Noin, sinne meni. Tässä. Sen muuten huomaa hyvin, milloinkaan kyseessä paikallinen vastaantulija tai sitten joku turisti, koska paikalliset tietää tien kapeuden ja osaavat mennä sitten tuonne oikealle reunalle, kun taas sitten turistit ja varsinkin ulkolaiset turistit, niin tuppaa menee tuossa keskiviivan tällä puolella, jolloin itse joutuu sitten menee aivan tuonne penkan puolelle. Niitä on tullut useampi vastaan tässä tämän matkan aikana. Turisti niin kuin me. Päästään näköjään paremmalle tielle. No nyt on ilo ajella. Loppu räminä ja loppu kolina ja loppu kilinä. Kaikki astiat ja muutkin on sitten ihan niin kuin omilla paikoillaan nyt. Ne on asettuneet siihen, mihinkä niiden pitää asettua. 60 kilsaa vielä. Kittilä 26. Sinne ei ihan mennä, mutta sinne suuntaan. Sanoin just tuossa Maritalle hetki sitten, että olemme saapumassa nyt niin kuin sivistyksen pari. Asfalttia ja katuvaloja, pyöräteitä. Tämähän on ihan kuin kotona etelässä. Meillä on tuossa parin kilometrin päässä, niin pitää olla tien vieressä ihan yksi geokätkö, niin pitäähän se nyt täältä käydä pongaamassa, jos semmoinen kerta löytyy ihan tien vierestä. Ei tarvitse kauheasti kävelee. Ja hyvä se on yleensä nousta välillä autosta, vaikka ihan muutama 100 metrin matka, niin tässä iässä alkaa nuo koivet olla jo tuommoisen 100 kilometrin jälkeen niin aika puutuneet. Todella hyvä, että pääsee sitten vähän kävelemään. Katsotaan, löytyykö kätkö kohta. Me lähdetään kohta etsiä sitä geokätköä, kunhan tuo Marita saa tuon hyttysen tappamisen lopetettua. Nimittäin edellisellä oven aukaisulla tuli muutamia hyttysiä sisään. Marita, se siellä kuittaa jo geokätköä. Hän löysi se heti, kun vihjeenä oli, että roikkuu. Joo, tästäkin pääsee varmaan jonnekin vaeltelemaan Pallas Yllästunturin kansallispuistossa. Eli mehän olemme näköjään kartan mukaan tossa, että siitähän pääsisi punaiselle hiekalle. Käydään katsomassa, mikä siellä on. Joo, se on ruvennut kyyneleet valumaan autostakin. Semmosta se on. Siinä edessä on Pallasjärvi. Ja sen Pallasjärven rannalla on tämmönen paikka kuin Punainen hiekka. Ja me käydään katsomassa. Mulla on ollut tuolla omassa Google Mapissa jo jonkun aikaa, tai varmaan vuoden pari verran, niin semmoinen merkintä ja merkinnän vieressä teksti, että pitää käydä. No nyt kun oltiin lähellä, niin käydään. Tästä me käännytään sitten varmaan soratielle, että meillä on matkaa vielä melkein tasan 5 kilometriä. Pitäähän se punainen hiekka nähdä, kun semmoinen on kerta tuonne erilaisiin paikkoihin merkitty. Punainen hiekka löytyy tuolta 300 metrin päästä. Ja me jätettiin auto nytten tuohon. Ei me tähän yöksi jäädä, me lähdetään Maritan kanssa varmaan tuonne Pallas Yllästunturin parkkipaikalle. Siellä on iso asfaltoitu parkkipaikka. Käydään nyt tutustumassa tähän hieman tähän punaiseen hiekkaan. Ja lähdetään sitten katsoa Maritan kanssa, että minkälaista siellä on. Marita haki vielä tuossa pipon, ettei palele. No, on täällä 15 astetta lämmintä. Että hyvä polku tänne johtaa. Olisi ollut hauskaa, kun tuossa olisi ollut tuommoinen hyvä parkkipaikka, niin oltaisiin voitu jäädä siihen yöksi, mutta nyt ei voida tai viitsitä. Tuo ei ole semmoinen paikka, missä vitsi olla. Joo.
täytyy muistaa, että me ollaan tämmöisessä paikassa. Kato, Marita löysi heti. Aha, no niin. Siellähän se lakkaa. Ei ole vielä valmis. Se oli tämän reissun ensimmäinen lakka. Tässä on ihan selvästi sitten lakkasua. Joo, piti tulla katsoa tätäkin paikkaa, kun osittain minä omistan tämän, kun tämä on Suomen valtio omistama alue ja minähän olen osa valtiota. Näin mä oon ainakin itse joskus tajunnut. Valtio olemme me. Täällähän on jengi kuin meren muta. Etsitään me nyt vaan sitä punaista hiekkaa täältä. Tässä on tämmönen päivätupa. Hei. Onks tää nyt sit niin sanotusti punaista hiekkaa? Kai se on, kun sitä on näin sanottu. Ainakin se on hienoa punaista hiekkaa. Siinä aukeaa eteemme Pallasjärvi. Oliks tää, on tää punaista. Onks tää Marita susta punaista? No on se. Se on yhtä kylmää kuin siellä Venäjän hiekallakin oli aikoina. Muistat, kun käytiin, niin se oli ihan siis tämmönen ilma ja ei tehnyt mieli yhtään uimaa. Niin tossa näkee, että tossa ei, se alkaa se punainen. Joo. Hieno on hiekkaranta. Hieno tommonen päivätupa on tuohon rakennettu. Se on ihan siistin näköinen. Tuulen pieksymä tupa. Siinä näkyy hirsissä tommoset merkinnät ja niitä kun rupesin katselemaan tarkemmin, niin ne on varmaan noiden hirsien niin kuin paikkamerkintöjä. Eli lähtee täältä ihan ykkösestä ja sitten tuossa on kolmonen, nelonen ja niin edelleen ylöspäin. Eli tämä on jostakin tähän joskus tuotu. Nyt on sitten punainen hiekka nähty. Oli hieno paikka. Mitäs Marita oli mieltä? Oli hieno. Itse. Koko tämä alue oli hieno. Nyt me lähdetään autolle ja katsotaan missä ollaan ensi yö, mutta ei tähän kummiskaan jäädä. Niin. Joo, se oli ihan mukava paikka. Tulihan sekin käyty. Mä oon huomannut, että mulla on paljon tommosia merkkejä tuolla mun omassa Google Mapsissa, että missä pitäisi käydä ja missä on mitäkin. Niin täytyy alkaa pikkuhiljaa poistelemaan niitä jo käytyjä paikkoja, koska vain siten saa sinne sitten vähän uutta tilalle. Mut kyllä näitä löytyy. Aha, Marita löysi sieltä taas lakkoja, se kuvaa niitä. Pitihän mun mainita vielä sellainen asia, että tavattiin tuossa punaisella hiekalla semmoinen mukava vanhempi pariskunta, jotka olivat tulleet tuolta Etelä-Suomesta ja tänne pohjoisiin vähän niin kuin hääpäivän kunniaksi. He olivat olleet 40 vuotta jo naimisissa ja nyt sen 40-vuotispäivän kunniaksi olivat lähteneet liikkeelle. Tarkoitus oli kai mennä ihan Nordkappiin saakka. Osittain yöpyneet hotelleissa ja nyt sitten ensi yöhän päättivät yöpyä teltassa tässä punaisella hiekalla. Isäntä sanoi, että jos se yöpymisen kestää tämä liitto, niin sitten se kestää loppuelämä. Ja mun mielestä se oli aika hyvin sanottu. Oli. Tästä he jatkavat sitten huomenna matkaa. Mietin vaan itse, että kun yöllä saattaa olla lämpötila, niin semmoisen reilusti alle 10 astetta täällä, niin täytyy olla aika lähekkäin tai hyvät peitot. Nyt ei muuta kuin takaisin päin ja etsitään joku yöpaikka. Tällaiselle isolle asfalttialueelle me tultiin. Me ollaan tästä ollut aikaisemmin ainakin kerran. Näyttää olevan pari kolme muutakin kuin me. Tuosta risteyksestä kun mennään oikealle, niin sitten päästään sinne Pallastunturin hotellille. En muista nyt vieläkään mikä se nimi on. Mikä lie tuli tuommoinen aivastuskohtaus? Olisikohan se merkki siitä, että pitäisi alkaa ruokaa tekemään? Se voi olla hyvinkin. Mä menen sisälle ja rupeen tekemään sapuskaa. Tai Marita siellä jo tekee perunoita, niin mä teen toi porkkanaraasteen. Siinähän ne porkkanat jo odottaa minua. Ja kuorima veitsi. Ei muuta kuin penkin kääntöjä töihin. Huomenta päivää. Se on taas tämmönen huohotusmatka menossa. Ollaan täällä Pallas Yllästunturi parkkipaikalla oltu yötä ja nyt lähdetään tonne Pallashotellille juomaan kahveita. Marita halusi siellä käydä käymässä katsomassa, jos jäisi vaikka valkea poro. Niin. Viimeksi kun täällä käytiin, niin hän löysi täältä valkean poro. Niin käydään katsomassa. Me jatketaan matkaa ja huohotetaan.
Tässä törmättiin tien vieressä tämmöiseen kiviseen taideteokseen. Siinä on joku ajanut tommosen uran näihin kiviin. Mitäs tässä sanotaan? Se on ympäristötaiteilija Jonathan Claxtonin taideteos. Joo. Kiviä ympyrässä. Sinne jäi kivitaideteos. Ja tuolla näkyy Pallas Hotelli. Olemme kerran siellä aikaisemmin käyneet. Siinä se on. Hotelli Pallas. Ja täytyy sanoa, että ainakin omaa mieltä hirveästi kiehtoo se, että tänne ei ole alettu rakentaa mitään ökyhotellia. Eli vaikka suunnitelmia on ollut, niin jostakin syystä ne on sitten kumminkin karjutuneet aina. Toivotaan, että ei tähän koskaan tule mitään lisää. Täältä saisi vähän se fillareitakin vuokrata. 6 päivää yli 120 rinnettä. Jos mä laskettelisin tänne, hän mä tulisin. Me olemme täällä. Kävin meilen tuolla. Mennään kahville. Täytyyhän sitä näin nättiä paikkaa vähän kuvata sisältäkin. Tässä on varmaan hienoa ruokapuolta. Sieltäkin löytyy baaria. Ruma metalliaita pilaa maisemat, mutta ei kai sille mitään voi. Joo, toi ramirentti vaan ei sovi tähän. Kenen on tämä taulu? Aika siistin näköinen. 97. Joo, kyllä täällä voisi syödä, jos olisi nälkä. Nyt ei ole vaan nälkä. Täytyy lähteä jatkaa matkaa. Siinä se on alkuperäinen Pallas. No niin, kahvit on juotu. Joo, se oli hirvien takia taita laitettu tähän, että ei suinkaan olla mitään rakentamassa, vaan että hirvet eivät tule liian lähelle. Sinne jäänyt taakse Pallas Hotelli. Sehän on näköjään Laplands Hotelsien hotelli tämä, Hotelli Pallas. Me lähdetään tuonne autolle ja varmaan siellä jo sen verran huikoo, että jonkinnäköinen lounas pitäisi ottaa. Vai mitä Marita on mieltä? Joo. Joo, Marita sanoi, että jotain pientä syödään. Se oli lyhyt pikainen käynti Pallas Hotellilla. Nyt laitetaan tuosta lounassa, mietitään, että mihin suuntaan tästä lähtisi niin kuin suunnistamaan. Suunta on kyllä etelään, mutta en tiedä yhtään, että miten. Tuolla muuten on joku matkailuvaunu laittanut tälle parkkipaikalle oikein teltan pystyyn. Siellä on varmaan mukava viettää aikaa, että ovat päättäneet olla tässä vähän pitempäänkin. Mennään katsoa, mitä herkkuja se Marita meille laittaa. Niin, anteeksi, en kuullut. Mitä laitetaan? Nuudeleita. Ai, nuudeleita. Saamme tänään erinomaista nuudelikeittoa. Se on sitten päivä vaihtumassa iltaa ja ei me päästy mihinkään tältä Pallakselta. Me tuossa jahkailtiin, että mentäisikö eteenpäin, mutta sitten todettiin, että se nyt on sitten sama, missä puskassa sitä ensyä viettää, kun pikkasen on semmoinen fiilis, että ei jaksaisi oikein liikkuu mihinkään. Ollaan pikkasen kävelty tässä päivän mittaan ja jäätiin tähän nyt ainakin huomiseksi. Huomenna sitten olisi tarkoitus jatkaa. Täällä on aika kivasti porukkaa. Täällä on autoja toista kymmentä ja joku on oikein pystyttänyt tuommoisen teltan tuonne. Että ei tää mikään semmoinen tuntematon parkki ole.
Meinattiin, että oltaisiin tuosta noin pyörät esille ja lähdetty vähän pyöräille, mutta ei tästä juuri tasasta olisi kuin tuohon Pallashotellille. Ja sitten jos lähtee tuohon alaspäin, niin sitten on todella nousemista. Joten päätettiin, että antaa olla tuolla suojissa. Kyllä me vielä tällä matkalla niitä keritään käyttää. Uutiset just tuossa meni, niin minä menen tuonne sisälle ja katsotaan, jos tulee telkkarista jotakin katsottavaa vai tehdäänkö jotakin muuta. Huomiseen. Moi moi. Vietimme kaksi mitään tapahtumatonta yötä ja päivää. Käytimme tosi siinä Pallashotellilla juomassa kahvit ja minä söin siellä jonkinnäköisen munkin. Ja sitten hiukkasen käveltiin, mutta ei juuri mitään. Oltiin niin laiskoja. Joskus voi tehdä näinkin. Nyt ollaan menossa peltoon, eli tässä tuolla jossakin pellon tietämillä, niin viettää seuraava yö. Tästä on semmoinen hiukka yli 200 kilometriä ja sehän meillä alkaa olemaan semmoinen päivän maksimi. Käydään kaupoissa pellossa ja sitten haetaan joku matkaparkki. Pitäisi saada semmoinen matkaparkki, että saisi noin kemsat tyhjäksi. Tässä on muuten kiva ajaa tuolta ylhäältä tänne alas, niin tässä on pelkkää alamäkeä koko ajan. Me jatketaan eteenpäin ja katsotaan mitä päivä tuo tullessa. Ai niin, tuossa heti muonion jälkeen, niin siinä on yksi tämmönen koski ja siellä on semmoinen näköalapaikka, niin se täytyy käydä katsastamassa. On se sen verran komea ainakin tuossa kartalla. Katsoin vähän noita retkipaikkakuvia siitä, niin tuota noin. Se täytyy käydä katsastamassa. Siinä on vielä hyvä parkkipaikka. Että sinne päin. Moi moi. Moi moi. Täällähän näitä meidän kavereita taas on. Hän on päättänyt esittäytyä oikein kunnolla. No, nyt hän meni sivuun. Joo, kyllä tässä tarkkana saa olla koko aika. Et täytyy valita ne paikat, missä katselee ympärilleen. Ja silloin täytyy melkein olla pysähtynyt. Aina sanotaan, että karavaanari on maantien tuke, mutta kyllä se tuntuu täällä Lapissa, että ne on ihan eri asia. Siinä oli nuori Vasa. Niin. Kohta niitä ei enää näy. Laskeudutaan tästä mäki alas ja kohta nähdään tämmönen uusi innovaatio, millä todennäköisesti karkotetaan poroja. En ole aikaisemmin nähnyt tämmöstä uutta keksintöä, että en tiedä onko se patentoitu jo, mutta hetken päästä se nähdään. Joo, tässä se on, mutta voi, se ei ole käynnissä nyt ollenkaan. Toissapäivänä kun tultiin tänne, niin tämä oli käynnissä tämä. No nyt lähti pyörimään. Se oli hauska peli. Vanha betonimylly. Ja siellä oli sisällä kiviä, jotka pitää rumaa ääntä ja tommoset mustat jätesäkit heilusi. Niin kyllä siinä heikommat porot niin varmaan lähtee haneen. Joo, en tiedä onko isäntä patentoinut sen. Siinä olisi hyvää käyttöä vanhoille eteläsuomalaisille betonimyllyille. No, se siitä, jatketaan. Me alamme sitten lähestymään sitä meidän näköalapaikkaa. Eli tästä käännymme oikealle ja siellä on vielä Äijäkoski. Ei, ei ollut vielä tämä tässä. Tässä oli vasta lomakylä. Mennään vielä hiukka eteenpäin. Eli tästä käännymme Äijäkoskelle. Täällähän on suhtkoht tyhjä parkkipaikka, johonka voisi jäädä vaikka yöksi. Me vaihdetaan vaan vähän toisenlaista kudetta päälle ja lähdetään katsomaan sitä kyseistä Äijäkoskea. No niin, ollaan tässä näin, mennään katsoa koskea.
Tästä portista mennään sitten Äijäkoskelle. Sitä mä ihmettelen, että mitä nämä naiset tekee mukana nyt, kun me mennään Äijäkoskelle. Niin. Tämä on vaan äijille. Tää on joo äijille tää koski. Mä voin sanoa, että se on mun vieras, niin ei kai kukaan loukkaannu. Se on sitten tämän puron toisella puolella on semmonen valtio kuin Ruotsi. Joo, tuolla on Ruotsin puolella joku laavu. Joo, tämähän on näkemisen arvoinen paikka. Onneksi tuli löydettyä tämmönen. Taisin niinku puskaparkkikartasta vahingossa löytää. Tässä on nimittäin tuo parkkipaikka tuo ylhäällä niin mainittu myöskin puskaparkkina. Aika äkkisyvän näissä. Voi, tässä on ihan yksi kaunis paikka. Joo, onko melkein kuin tyhjän päällä. Kyllähän se pitää tällaisessa koskessa taas yksi tämmönen shelfie ottaa. Niin. Siellä kuohuu Äijäkoski ja tytötkin on päässyt rannalle vähän. Niin. Joo. Hieno paikka. Mitäs Marita pitää hieno paikasta? Hieno, vitsi. Kun ajattelin, että tuosta uiden voi mennä kahlaten melkein tuolla edessäpäin Ruotsin puolelle. Siellä se on toisella puolella Ruotti. No, me käydään kyllä tällä reissulla Ruottissa. Tai tarkemmin ottaen Ruotin Ikeassa. Pitihän se vielä kuvata, kun on ihan valkoisia. Tietää vaan, että mille puolelle ovat menossa. Sille puolelle. Siinä on komea sarvipää. Hänellä on hienot sarvet. Kello on sen verran paljon, että päätettiin pysähtyä tämmöiselle levähdyspaikalle. Yritettiin tossa etsiä jo pitkään semmoista vähän mukavampaa paikkaa, missä olisi voinut nähdä jotakin, niin ei löytynyt. Niin kello on sen verran paljon, että pitää nyt syödä tässä. Se on muuten hauska katsella tätä suomalaista levähdyspaikkakulttuuria. Kaikki paikat on paskaa täynnä, kun ei tänne saada niin kuin näitä roskiksia. Autoilijat maksaa itsensä kipeäksi erilaisina veroina ja muina maksuina. Ja silti niin tämmöisiä yksinkertaisia asioita kuin, että saataisiin kunnon astioita levähdyspaikoille. Mitenköhän se muualla maailmassa onnistuu? Onko ne ihmiset erilaisia vai mikä niillä on? Nämä on täynnä paskaa ja juostaan tuonne metsään sitten tarpeelle. Ja käydään syömässä tässä ja sitten heitetään tähän nämä kaikki paskat. Nyt joku sanoo tietysti, että joo, voihan ne viedä mukana. Voihan ne viedä mukana. Meilläkin on autossa tällä hetkellä 3 roskista, joita me ollaan etsitty jostakin, että saisi niinku ne tien varsteen ja jonnekin jätettyä. Mutta kai ne menee tuonne seuraavalle camping-alueelle sitten. Jätetään sinne. Mutta jos tämmöisiä tehdään autoilijoille tämmöisiä niin sanottuja pysäköintilevähdyspaikkoja, niin voisi niissä nyt olla sitten jonkinnäköinen roskis, että voisi niitä autoilijoiden tuottamia roskia sinne heitellä. Siitähän menee sopuva tie muuten tuonne niin sanottuun vessaan. Siellä sitä on vessaa sitten ihan riittävästi noissa pusikoissa. No, tulipa taas vähän purettua sydäntä. Tuskin se mitä auttaa, mutta omaa mielipidettä oli hyvä kertoa. Meillä on vielä semmoinen noin vajaa 100 kilometriä. Ehkä joku lähes 100 kilometriä, että ollaan perillä. Siellä missä ensyä vietetään. Me saadaan roskikset tyhjättyä ja saadaan myöskin kempsat tyhjättyä ja saadaan vettä ja saadaan kaikkea. Et semmottia. Näytän vielä tuossa noita meidän roskia. Tuossa meillä on yksi pussi, tuossa on toinen ja tuolla takatallissa 3 odottaa. Eli olemme saapumassa pelloon tai olemme saapuneet pelloon. Tuossa hetken päästä pitäisi kääntyä vasemmalle kohti meidän yöpaikkaa, mutta käydään ensin tuossa tankkaamassa hiukan dieseliä tankkiin ja sitten sen jälkeen mennään kaupoille. Komeen näköinen rajajoki. Aivan tyyni ja hiljainen. Ja aika leveä tässä kohtaa. Naapurin puolella ei ole mitään asutusta tällä kohtaa. Se on pelkästään tuommoista pusikkoa. Siinähän polttoaineen hinta nousi 10 senttiä ihan parisadan metrin matkalla. Se on kaupassa käyty ja nyt palataan vähän takaisin päin, että päästään tuosta sitten tuonne kalottitietä pitkin ajamaan tuonne. Mikä se oli? Oravamäki vai mikä se oli? Joo. Maksoi vähän yli
eikö se oli tasan 10, joo. Sähkötön paikka 10, pitäisi päästä suihkuunkin sillä hinnalla, niin käydään tuota noin siellä ensyä nukkumassa. Mä oon tässä tullut jo tänään sellainen parista kilsaa ajettua. Tämän päivän ajelut sitten lähestyy loppuaan. Olemme saapumassa Oravanpesän matkaparkkiin. Tässä on vielä matkaa semmoinen noin 600 metriä, eli käännetään hetken päästä oikealle. Ja täältä löytyy semmoinen tosiaan matkaparkki kuin Oravanpesän matkaparkki. Se on varmaan tästä näin. Sieltä löytyy myöskin majatalo Oravanpesä. Täällä on aika monta matkaparkkipaikkaa, mutta kun mä tuossa varasin ja maksoin sen, niin näytti, ettei täällä ollut ketään muuta kuin me. No sehän sopii minulle ja Maritalle. Missäs täällä on sitten nämä meidän matka? Yksityistilaisuus. Joo, täällä on joku yksityistilaisuus. Ei me nyt semmoista tilattu, mutta voihan se olla, että ne on juhlistaneet meidän saapumistaan tällä yksityistilaisuudella. Katsotaan, olisiko se täällä se meidän matkaparkki. Paikka numero 2 oli kumminkin se paikka, mihin meidän piti tulla. Me saavuttiin sitten Oravanpään matkaparkkiin. Sinänsä oli hauska tapaus, että parkki oli suljettu, mutta ei ollut suljettu varaussivuja. Eli täällä on tämmönen joku shamaanileiri viikon verran, niin kuin näkyy, tuolla on teltta. Mukavan näköinen pihapiiri taas tää matkaparkki. Täytyy toivoa, että no ei nää shamaanit mitään isompia bileitä täällä pidä. Tämmönen paikka. No, katsotaan jos täällä olisi kahvia. Käydään juomassa kahvit ja syömässä pulla. Tästä on suunnilleen Oravanmäestä noin 65 kilometriä Rovaniemelle ja joku 3.40 tuohon pelloon. Laitetaan sähkö, niin saadaan vähän sähköä. Oravanpesä sitten hiljenee tältä päivältä. Me juomme tuossa iltateet ja ruvemme katsomaan televisiota, kun sellainen täällä näköjään näkyy. Palataan asiaan huomenna tai sitten myöhemmin. Moi moi!